I vår dyrebara Herres och vår frälsares Jesu namn. Kallin herramme ja vapahtajamme Jeesuksen nimeen. Så har vi redan idag fått vara samlat omkring dyrbart Guds ord. Olemme jo tänään saaneet olla kokoontuneena kalliisti Jumalan sanan edessä. Och vi har redan fått höra hälsningar helt ifrån himmelen. Ja jo saaneet kuulla terveisiä taivaasta. Men jag vill till allra först hälsa på eder här. Mutta tahdon aluksi tervehtiä kaikkia teitä täällä. Här i Muonioon vi har fått samlas nu till detta sommarmöte. Täällä Muoniossa kun olemme näihin kesäseuroihin saaneet. Och det vill jag göra med den kända apostoliska hälsningen. Ja sen tahdon tehdä sen sillä tutulla apostolisella tervehdyksellä. Nåd vare med er. Armo olkoon teille. Och frid ifrån Gud vår fader. Ja rauha Jumalalta meidän isältämme. Och Herren Jesus Kristus. Ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Och före jag begav mig på denna resan. Ennen kuin läksin tälle matkalle. Så sände de från hemförsamlingen hälsningar hit till eder. Niin kotiseurakunnastani lähettivät tänne teille terveisiä. Ja, jag kommer ifrån Norge i Alta, som vars vi bor. Tulen sieltä Norjasta, Altasta, missä asemme. Och förra söndagen när vi var samlade i Rapsbottens församling. Ja edellisellä sunnuntaina, kun olimme Rapsbottenin seurahuoneella. Och sänder de många kära hälsningar hit till er. Lähettivät tänne teille kaikki, teille paljon rakkaita terveisiä. Och lovade också att vara med ut i bönen. Ja lupasivat myös rukouksissa olla. Men nu när vi samlas till dessa våra stormöten. Mutta nyt kun kokoonnumme näihin isoihin seuroihin. Så är det viktigt att Gud genom sin ande får vara med oss. On tärkeää, että Jumala henkensä kanssa saa olla meidän kanssa. Och jag önskar ingenting högre. Ja korkeampaa toivoa. Än att den samme anden som har varit här i Muonio ännu fick vara. Kun ette sama henki, joka täällä Muoniossa on ollut, vielä saisi olla. No vi kommer ihåg de gamla herrens tjänare som här har tjänat. Kun muistamme vanhoja herranne palvelijoita täällä palvelee. Att icke vi skulle komma med några nya och främmande lärdomar. Ette me tois mitään uusia ja outoja oppia. Men att vi vill bära den samma arven vidare. Vaan ette tahdomme kantaa saman perinnön. Och jag önskar ingenting högre under dessa högtider. Ja korkeampaa toivo näissä juhlissa. Att ni icke lämnar tjänarna ensamma här. Ette jätä palvelijoita yksin tänne. Men att vi gemensamt knäpper våra händer. Vaan ette yhdessä ristimme käsiämme. Och ber att Gud genom sin nåd och hans barmhärtighet. Ja pyytämme, että Jumala hänen armo ja laupenensa kautta. Att han vill smyla det himmelska brödet. Tahtois murtaa taivaallista leipää meille. Så i så små smulor. Niin pienin muruisiin. Att den minste och den ringaste. Te pienin ja vähinkin. Kunne få en liten smakbit av det himmelska brödet. Sais vähän makua taivaallista leipää. Och att vi kunne därigenom ge nya löfter till varandra. Ja että sen kautta voimme antaa uusia lupauksia toinen toisillemme. Att kosta vad det kosta villem. Että maksoi mitä maksaa. Vi vill fortsätta vandringen emot himmelen. Tahtomme jatkaa vaellusta taivaaseen. Och jag tror att alla vi som har samlats här till detta stormöte. Jag uskon, että me kaikki tänne kokoontuneena näihin isoihin seuroihin. Har en sådan längtan ut i sin själ och hjärta. Kaikilla on sellainen kaipaus sielussa ja sydämessä. Att vi en gång får inge komma till himmelen. Te kerran saamme saapua taivaaseen. Och det är ju just därför vi samlas hit. Sen on juuri sen tähden me tänne kokoonnumme. För att få föda för vår odödliga själ. Saadaksemme ravintoa kuolemattomalle sielulle. Som vi fick höra i det föregående. Niin kuin edellisessä saimme kuulla. Att vi här och kunde ge nya löften till varandra. Että täällä saamme antaa uusia lupauksia toinen toisillemme. Kosta vad det kosta ville. Että maksoi mitä maksoi. Vi vill till himmelen. Tahdomme taivaaseen. Och jag tror icke det så länge mera. Enkä usko enää ole niin kauan.
kauan som aikaa. Guds folk behöver kämpa här nere på jorden. Jumalan kansa tarvitsee taistella täällä maitten päällä. Jag tror päälle. Att gäster kommer snart och hämtar oss hemmen. Uskon, että vieraat pian tulevat taivaasta noutamaan. Och då är det så viktigt. Silloin on niin tärkeää. Att vi äger lammets märken. Että omistamme karitsan merkin. Och när änglarna kommer ifrån himmelen. Ja kun enkelit saapuvat taivaasta. Och då de ser det kända märken. Kun näkevät tutun merkin. Som vi har blivit märkt med här i nåda tiden. Jolla olemme merkattu täällä armon ajassa. Genom lammets blodsmärken. Karitsan veren merkin. Och vi får vara delaktiga av den genom tronen. Ja saamme olla siitä olla osalliset uskon kautta. Och vi får flytta hem till härlighetens himmel. Ja saamme muuttaa ihanuuden taivaaseen. Då börjar det verkliga stormöten. Silloin alkaa se todelliset isot seurot. Då börjar den stora festen. Alkaa se suuri juhla. Som har en början. Jolla on alku. Som en ingen ände. Ja eiket loppua. Ett Guds ord ska vi läsa tillsammans. Voimme erään Jumalan sanan kohdan yhdessä. Som har kommit här i mina tankar. Joka tuli mieleeni. Och det är en mycket välkänd salme. Hyvin tuttu salmi. Som David har skrivit. Jota David on kirjoittanut. I den 103 salmen. 103 salmi. Och vi läser hela salmen. Luemme sen koko salmin. Vi behöver inte tala vers för vers över den. Emme tarvitse siitä selittää jake jaeta. Vi tar några stycken vad Gud giver. Otamme siitä muutama kappale mitä Jumala suo. Och orden lyder så i Jesu namn. I bönens ande. Sanat kuuluu Jeesuksen nimeen ja rukouksen hengissä. Min själ lov Herren och allt som innen i mig är, love hans helige namn. Min själ lov Herren och glöm ingen av alla hans välgärningar. Han som förlater alla dina missgärningar, han som läger alla dina sjukdomar. Han som genlöser ditt liv från fördärvelsen, han som kronar dig med misskunnighet och barmhärtighet. Han som mätter din mun med det gode, så din ungdom förnyas såsom örnen. Herren gör rättfärdighet och domer för alla undertryckte. Han låt Mose vite sina vägar, Israels barn sina gärningar. Herren är barmhärtig och nådig, langmodig och av egen misskunnighet. Han ska icke vinnerlig trätte, heller icke behålla vrede vinnerlig. Han gör icke med oss efter våra synder och betalar oss icke efter våra missgärningar. För så höj som himmelen är över jorden är hans misskunnighet mäktig över den som fryktar han. Så långt som öster är ifrån väster, låt han våra överträdelser vara långt ifrån oss. Lika som en far förbarmer sig över sina barn, förbarmer Herren sig över den som fryktar ham. För han känner vår skapning, han kommer ihåg att vi är stöv. Ett människa som gräs är hans dagar, som blomsten på marken, så deras blomster han. Och när vinden farer över den, då är den icke mer än. Och hans sted kännes han icke mer än. Herrens misskunnighet är från evighet och till evighet. Över den som fryktar ham och hans rättfärdighet mot barnbarn. Mot den som håller hans pakt och den som kommer hans befalinger i huvud, så de gör efter dem. Herren har rest sin tron i himmelen, och hans rik härsker över alla ting. Lov Herren alla hans änglar i väldige makt, i som uträttar hans ord i det jag lyder hans röst. Lov Herren alla hans härskarer i hans tjänare som gör hans vilje. Lov Herren, alla hans gärningar, på alla städer, vår han härsker, min själ, lov Herren. Kiitä Herraa sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhä nimensä. Kiitä Herraa sieluni ja älä unohda, mitä hyvää hän minulle tehnyt on.
joka sinulle kaikki syntis antaa anteeksi ja parantaa kaikki rikoksesi, joka henkes päästää turmeluksesta, joka sinun kruunaa armolla ja laupiudella, joka suus täyttää hyvyydellä, että sinun nuoruutesi uudistetaan niin kuin kotkan. Herra saattaa vanhurskauden ja tuomion kaikille, jotka vääryyttä kärsivät. Hän on tiensä Moosekselle tiettäväksi tehnyt Israelin lapsille tekonsa. Laupias ja armollinen on Herra, kärsivällinen ja aivan hyvä. Ei hän aina riitele, eikä vihaa iankaikkisesti. Ei hän syntiemme perästä tee meille, eikä kosta meille pahain tekoimme tähän jälkeen. Sillä niin korkea kuin taivas on maasta, antaa hän armonsa lisääntyä niille, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itä on lännestä, siirsi hän meistä pahat tekomme. Niin kuin isä armahtaa lapsia, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Sillä hän tietää, minkälainen teko me olemme. Hän muistaa meidät tomuksi. Ihminen on eläissään niin kuin ruoho. Hän kukoistaa niin kuin kukkanen kedolla. Kun tuuli käy sen päällitse, niin ei hän enää kestä. Eikä hänen sijaansa tunne häntä ensinkään. Mutta Herran armo pysyy iankaikkisesti iankaikkiseen hänen pelkääväistensä päällä ja hänen vanhurskaudensa lasten lapsiin. Niille, jotka hänen liittonsa pelkäävät, hänen liittonsa pitävät ja muistavat hänen käskyänsä tehdäkseen niitä. Herra on valmistanut istuimensa taivaassa ja hänen valtakunnansa hallitsee kaikkia. Kiittäkäät Herraa, te hänen enkelinsä, te väkevät sankarit, jotka hänen käskynsä toimitatte, että hänen sanansa ääni kuultaisiin. Kiittäkäät Herraa, kaikki hänen sotaväkensä, te hänen palvelijansa, jotka teette hänen tahtonsa. Kiittäkäät Herraa, kaikki hänen työnsä, kaikissa hänen valtansa paikoissa. Kiitä sieluni Herraa. Amen. Detta var ditt ord, helige fader. Tämä oli sinun sanasi, pyhä Herra. Helga du oss uti din sanning. Pyhitä meitä sinun totuudessasi. Ditt ord är evig sanning. Sinun sanas on iankaikkinen totuus. Som vi sa, så var det en mycket känd psalm som vi läste här tillsammans. Niin kuin sanomme, tämä oli hyvin tuttu psalmi, jota luimme tässä yhdessä. Som David utbryter i denna lov och tacken psalmen. Niin kuin David pakahtaa tähän ylistykseen ja kiitokseen. Och vi ser hur han börjar denna salmen. Ja näemme, kuinka hän aloittaa tämän salmen. Att min själ lov Herren och allt som inneni mig är love hans heliga namn. Kiitä Herraa sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Nu var det den invärtes delen som börjar lova och prisa den himmelske fadern. Nyt oli sisämäinen osa, joka alkoi ylistämään ja kiittämään taivallista. Och när vi tänker på oss, vi som är samlat här i denna stund. Kun ajattelemme meitä, me ei, jotka olemme tänään, tällä hetkellä täällä koolla. Har du fått erfara i likhet med denna konung David? Oletko sinä tämän kuninkaan Davidin lailla saanut kokea? Att när du din själ får sjunga lov och tacken. Ja kun sielussa saa ylistää ja kiittää. Och vi ser vad orsaken var. Ja näemme, mikä siihen oli. När han ser det goda som Herren hade gjort emot honom. Kun hän näkee sen hyvän, minkä Herra on hänen kohdalleen tehnyt. Han som har förlåtit alla hans överträdelser. Hän, joka on antanut kaikki syntis anteeksi. Och när en syndare har fått sina synder förlåten. Ja kun syntinen on saanut syntinsä anteeksi. Och när en har fått bli ett barn utav Gud. Ja kun joku on saanut tulla Jumalan lapseksi. Och om vi har en kristen som har fallit ut i synden. Ja kun kristitty, joka syntiin on langennut. Och vi har fått stiga upp för vårt fall och för vår synden. Ja olemme saaneet nousta lankeemuksesta ja synnistä. Och genom detta evangelium. Ja sen evankeliumin kautta. Som vi nu har fått vara samlade omkring. Jonka äärelle nytkin olemme saaneet olla kokoontuneena. Och när vi med våra egna öron har fått höra. Ja kun me omilla korvillamme olemme saaneet kuulla. Att synden är förlåten.
synden. Että synti on anteeksi. Och att barnet får vara fri igen. Ja että lapsi on vapaa. Vad sker med en sådan som har varit i bojor? Mitä tapahtuu sellaiselle, joka on kahleissa ollut? Du har säkert erfarenhet tillsammans med mig. Varmaan sinulla on kokemusta minun kanssani. Når synden har lugget på samveten. Kun synti on painanut omaa tuntoa. Och när du har fått höra med dina egna öron. Ja kun omilla korvillasi olet saanut kuulla. Att synden är förlåten. Että synti on anteeksi. I Jesu namn och Jesu blod. Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä. Är det inte liksom en fågel som blir sluppen fri? Eikä se ole ikään kuin lintu, joka on päässyt vapaaksi. Och som kan flyga ut över marken. Ja joka voi lenneskellä kedon ylitse. Och den kvittrar av glädjen. Ja visertää ilosta. Så också en himmelvägsvandrare. Näin myös taivaan tien matkaa. Når själen blir fri från synden. Kun sielu pääsee synnistä vapaaksi. Så börjar själen sjunga en lovsång. Niin sielu alkaa ylistysvirttä laulamaan. Och har vi hört i Herren Sion? Olemmekö kuulleet Herran Sionissa? Vi har säkert många gånger fått höra. Varmaan monesti olette saaneet kuulla. Når Sion sång fåglar i Sion. Kun Sionin sångfåglar. Linnut saaneet visertää. No, de har börjat sjunga sina tackesalmer. Alkaneet visertämään kiitoslaulujaan. Och hur har de låtit de gamla tacksägelsesalmer? Ja miten vanhat ylistysvirret ovat kuuluneet? Tack, käre himmelske fader. Kiitos, rakas taivallinen isä. Att din nåd och barmhärtighet har varit så stor. Että armosi ja laupeutesi on ollut niin suuri. Att jag den största av alla syndare. Että minä en kaikkiin suurin syntinen. Att jag får ännu vara ett barn. Saan vielä olla Jumalan lapsi. Och jag får ha mina synder förlåten. Ja saan syntini anteeksi. Och när den glädjen tänds i våra hjärtan. Ja kun se ilo syttyy sydämiin. Och vi får ett invärtes liven. Ja saamme sisämäinen elämän. Och att vi vill vandra som Guds barnen. Ja että me tahdomme vaeltaa Jumalan lapsena. Som jag talat mycket den senare tiden. Niin kuin paljon on puhuttu viimeisen aikana. Och i synnerhet när jag talat till ungdomarna. Erittäin kun olen nuorille puhunut. Det gäller oss allesammans. Ja se kuuluu meille jokaiselle. Att tron skulle få bli ett till liv på våra hjärtan. Että usko saisi tulla elämäksi sydämillemme. Inte bara att vi säger att vi tror. Ei ainoastaan, että me sanomme, että me uskomme. Men att vi får ett liv ut i Kristus. Mutta myös, että saamme elämän Kristuksessa. Och när tron får bli till liv. Ja kun usko saa tulla elämäksi. Och vi får ett förhållande med vår himmelske blodsbrudgommen. Ja meillä on suhde taivaallisen veriyljän kanssa. Han som har älskat mig så högt ifrån himmelen. Hän, joka on minua korkeasta taivaasta niin rakastanut. Att han sände sin son hit ned till jorden. Että hän lähetti poikansa tänne maan päälle. Och det här klarnar för våra hjärtan. Ja kun tämä kirkastuu sydämillemme. För min skull. Minun tähteni. För att köpa mig lösen. Ostaakseen minua vapaaksi. Och när det här blir till livet. Ja kun tämä käy elämäksi. Så behöver vi inte springa efter varandra. Emme tarvitse toisten perästä juosta. Men då vill vi leva som Guds barn. Mutta silloin tarvitsemme, tahdomme elää Jumalan lapsena. Då vill vi inte leva efter denna världen. Silloin emme tahdo elää tämän maailman perästä. Och varför icke? Ja miksi ei? För vi har fått ett förhållande. Sillä me olemme saaneet suhden. Så som ojet äktenskapen. Niin kuin myös avioliitossa. Mellan man och hustru. Miehen ja vaimon välillä. No man har gett trohetslöften. Kun on antanut uskollisuuden lupauksen. Och man älskar varandra. Ja sitä rakastaa toinen toisiaan. Vad är det man icke vill då? Mitä silloin ei tahdota? Man vill icke såra den andre. Sitä ei tahdo toista haavoittaa. Genom att man älskar varandra. Sille sitä rakastaa toinen toisiaan. Och jag önskar ingenting högre. Enkä korkeampaa toivoa. I den sista och svåra tiden. Tässä lopun ja vaikeassa ajassa. Vi fick höra genom brodern. Saimme veljen kautta kuulla. Världen frestar oss. Maailma meitä kiusaa. Maailma meille tarjoaa mitä vain. Jag ser för er ungdomar i vår tid. Ja näen teidän nuorten puolesta miten aikana. Ännu mera utbjudan än vad vi hade. On vielä enemmän tarjollaan kuin meidän aikana. Och så kanske vi börjar tänka. Ehkä alamme ajattelemaan. Föräldrarna börjar tänka. Vanhemmat alkavat ajattelemaan. Att är det någon som mera dör salim?
Että kuoleeko enää kukaan autoon? Pääseekö enää kukaan taivaaseen? Kun maailma on tullut niin kovaksi. Kuule rakas ystävä. Joka on tullut suurin seuraan kuullakseen Jumalan sanaa. Mitä Jeesus itse sanoo? Minulla on kaikki valta maan päällä ja taivaassa. Ja hän kaikki valtias Jumala. Han lever ännu mitt ibland oss. Hän elää vielä meidän keskellä. Han som har bevarat oss in till denna dagen. Hän joka on varjellut meitä tähän päivään. Han är mäktig. Hän on voimallinen. Att bevara våra barn och efterkommare. Varjelemaan meidän lapsia ja jälkeen tulevaisia. Så länge vi vill vandra som Guds barn. Niin kauan kun me tahdomme vaeltaa Jumalan lapsena. Och jag önskar det under dessa möten. Ja toivon näiden seuroiden aikana. Att vi kunde få se den kärleken. Että voisimme nähdä sen rakkauden, som Fadern ifrån himmelen har bevisat oss, jota Isä taivaasta on meille osoittanut. So we can say denna världen farväl. Että voimme ottaa hyvästi tästä maailmasta. Dåligt den skulle gå. Kuinka huonostikaan kävisi. So ger vi det löfte här i Monio på början på möten. Niin antakaamme sen lupauksen täällä Monion seurojen alussa. Ostava de villem. Maksoi mitä maksoi. Vi vill till himmelen. Tahtomme taivaaseen. Vi vill vara med den dagen. Tahtomme olla mukana sinä päivänä. Då den stora festen börjar. Kun se suuri juhla alkaa. Nu när David säger dessa orden. Kun David sanoo näitä sanoja. Han hade prövat mycket i sitt liv. Hän oli paljon kokenut elämässään. Han hade följt i djupa synder. Hän oli myös langennut syviin synteihin. Och vi kommer ihåg hur det gick för honom. Muistamme miten hänellä kävi. Han var konung i Israel. Hän oli Israelin kuningas. Han var en man funnen. Ja oli mies. Som var funnen efter Guds hjärtan. Jota löydettiin sydämen Jumalan tahdon jälkeen. Men vi ser hur djupt han föll. Ja näemme kuinka syvästi hän lankesi. Han tog denna Urias hustru. Kun hän otti Urian vaimon. Han föll i hordomen. Hän lankesi huoruuteen. Han föll i lögnen. Hän lankesi valheeseen. Han föll i mordets syndaren. Hän lankesi murhan syntiin. Så allvarligt gick det för honom. Niin vakavasti hänellä kävi. Men vi ser Gud av himmelen. Ja me näemme Jumalan taivaasta. Han såg denna konung. Hän näki tämän kuninkaan. Som hade fallit så djupt. Joka oli niin syvälle langennut. Och så som han ännu den samma guden. Ja niin hän on sama Jumala vieläkin. Som ännu lever i vår tiden. Joka elää meidänkin aikana. Han som såg o David. Hän joka myös näki Davidin. Vad gör han? Mitä hän teki? I hans stora kärlek mot den fallna syndaren. Suuressa rakkaudessa langeneen syntistä kohtaan. Han sänder sin tjänare dit. Hän lähetti palvelijansa sinne. Han sänder Nathan till honom. Hän lähetti Nathani hänen luo. Han börjar tala allvarligt till honom. Ja alkoi puhumaan vakavasti hänelle. Vi ska icke ta för tiden skulle gå i detalj genom. Ajan tähden emme käy niin tarkoin sitä asiaa läpi. Men vi kommer ihåg vad profet den sa till honom. Mutta muistamme mitä profeetta hänelle sanoi. Och han tog bild av det här lammen. Kun hän otti karitsasta kuvan. Som den rike tog ifrån den fattige. Minkä rikas otti köyhältä. Når han hade lagat ett gästabud. Kun hän oli laittanut vieraille pidon. David faller i en så stor vrede. Davidille tuli niin suuri viha. Han säger så. Ja sanoo. Den mannen som detta har gjort. Se mies joka näin on tehnyt. Han är dödens barnen. Se on kuoleman mies. Tänk, kära vänner. Ajattele, rakas ihminen. Nu var den konungslidomen. Tämä oli kuninkaallinen tuomio. Och när konungen hade fällt den domen. Ja kun kuningas oli langettanut tuomion. Så var den otillbaka kallelin. Sitä ei voinut vetää takaisin. Och när han David bryter ut i sin vrede. Ja kun David vihaissaan sanoo. Den mannen som detta har gjort. Se mies, joka tämän on tehnyt. Han är dödens barnen. Se on kuoleman
lapsi. Han skal betala fyrdubbelt igjen. Det neljän kerran maksaa takaisin. För det han har tagit ifrån denna. Siitä minkä hän on siltä ottanut. Vad säger profeten till honom? Mitä profeetta hänelle sanoo? Du är mannen. Sinä olet se mies. Urias hustru har du tagit. Urialta olet vaimon. Och Urias har du huggit ner med Ammons barns värde. Ja Urian olet tappanut Ammonin lasten miekalla. Så ser vi när syndakännedomen kommer. Näin näemme, kun synnin tunteminen vi tulee. Vi fick höra i det föregående. Saimme edellisessä kuulla. Och lagen har fått göra sin verkan. Kun laki on työnsä tehnyt. Och dödens dom var nu fälten. Ja kuoleman tuomio oli langetettu. Att han är dödens egen. Että hän on kuoleman oma. Men vad säger profeten till honom? Tai mitä profeetta hänelle sanoo? Och hör, o du kära vännen. Ja kuule myös sinä, rakas ystävä. Om du är här i likhet med konung David. Jos olet täällä kuningas Davidin vailla. Som bar denna dödsdomen ut i ditt hjärta. Joka kannoit kuoleman tuomion sydämessäsi. Men som ångrar dina synder. Mutta joka kadut syntiäsi. Hör vad profeten Nathan säger. Kuule mitä profeetta Nathan sanoo. Du skall icke dö. Ei sinun tarvitse kuolla. Herren har borttagit din synd. Herra on pois ottanut sinun du syntisi. Skall icke dö. Ei sinun pitää tarvitse kuolla. Den makten har han ännu i vår tid. Se valta hänellä on vielä tänäkin päivänä. Till alla plågade själar. Kaikille vaivatulle sieluille. Så kommer han till oss. Niin hän tulee myös meidän luo. Genom detta evangelium. Tämän evankeliumin kautta. Att han vill ta bort din synd. Että hän tahtoo sinun syntis ottaa pois. Han vill släppa dig fri. Hän tahtoo päästää sinua vapaaksi. Genom detta evangelium. Tämän evankeliumin kautta. Och vad under denna konungen. Ja mitä ajatteli tämä kuningas? Vilken stor glädje det blev för honom. Mikä ihme ja mikä suuri ilo tälle som kuninkalle. Som hade bärt denna dödsdomen i sitt bröst. Joka oli kantanut kuoleman tuomion rinnassaan. Men nu har fått höra. Mutta nyt sai kuulla. Att själen får vara fri. Että sielu on vapaa. Och då börjar för hans själ och hjärta. Ja niin hänen sielunsa ja sydämensä alkaa. Börja istämma i en annan melodi. Alkaa virittämään toista virttä. Att min själ lov Herren. Että minun sieluni kiitä Herraa. Och allt som innen i mig är. Ja kaikki mitä minussa on. Min själ lov Herren och glöm ingen av alla hans välgärningar. Kiitä Herraa sieluni ja unohda mitä hyvää hän minulle tehnyt on. Han vill icke att vi ska glömma det goda han har gjort. Ei hän tahdo, että me unohtamme sitä hyvää, mitä hän on tehnyt. Han som har förlåtit oss alla våra synder. Hän, joka on meille kaikki syntimme antanut anteeksi. Han som har läkt alla synden sjukdomar. Hän, joka on kärsinyt kaikki synnin sairaudet. Och han som har velat släppa oss ut i friheten. Ja hän, joka on tahtonut meitä päästää vapauteen. Jag önskar ingenting högre. En korkeampaa toivoa. Nu när vi firar den första dagen på detta sommarmöte. Kun nyt vietämme ensimmäistä päivää näitä kesäseuroja. Att alla mötes gäster och i denna helgen. Että kaikki seuravieraat tämän pyhän aikana. Kunne och istämma i denna salmen. Saattaisit yhtyä tähän kiitosvirteen. Och själen får glädja sig. Ja että sielu saa iloita. Över den stora friheten. Sitä suuresta vapaudesta. Vi ser tiden har redan gått långt. Aika kuluu. Vi ska inte ta som vi sa vers för vers. Emme käy jaakke jaelta. Men han säger här vidare. Mutta hän sanoi eteenpäin. Här i det tolfte versen. 12 jakeessa. So långt som öster är ifrån väster. Niin kaukana kuin itä on lännestä. So luutan våra överträdelser vara långt ifrån oss. Siirsihän meistä pahat tekomme. Lika som ett far förbarmer sig över sina barn. Niin kuin isä armahtaa lapsia. Förbarmer Herren sig över dem som fryktar ham. Niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Se vi här denna Guds nåd. Näemmekö tässä Jumalan armon? So långt som öster är ifrån väster. Niin kaukana kuin itä on lännestä. Nu när han talar om nåden och hans förlåtelse. Kun hän puhuu armosta ja hänen anteeksi antamuksesta. So finns där ingen gräns över det, på den. Ei ole rajaa siinä. För en ångrande syndare. Katuvaisella syntisellä. Hörde vi han sa så som öster är ifrån väster. Kuuletteko hän sanoo niin kuin kaukana kuin itä on lännestä. Han sa icke från norr till söder.
söder. Ei hän sanonut pohjoisesta etelään. För hade han sagt från norr till söder. Ei jos hän olisi sanonut pohjoisesta etelään. Så hade denna varit begränsad. Niin se olisi ollut rajoitettu. Men se han säger från öster till väster. Mutta kun hän sanoo itästä länteen. Och han lagt märke till en ting. Oletteko huomanneet erään asian? Om vi börjar gå österut. Jos alamme käymään itään päin. Så kommer vi aldrig fram till östern. Emme koskaan kostu itään asti. Hur länge vi än skulle vandra. Kuinka kaukana, kauan aikaakaan me vaeltaisimme. Och likaledes mot väster. Ja samoiten länteen. Så gränslös är denne. Niin rajaton se on. Denna Guds nåd och hans förlåtelse. Tämä Jumalan armo hänen anteeksi. Där finns ingen ände och ingen gränsen. Ei siinä ole päätä ja rajaa. För han känner vår skapning, han kommer ihåg att vi är stöven. Sillä hän tuntee, hän tietää minkälainen teko me olemme, hän muistaa meitä tomuksi. Et människa som gräset är hans dager, som blomsten på marken, således blomster han. Ihminen on eläissänsä niin kuin ruo, hän kukoistaa niin kuin kukkanen kedolla. Här ser vi, nu tar han ett bild av vårt liv. Tässä hän näemme, hän ottaa meistä, meidän elämästämme kuvaan. Vi är bara som ett blomster på marken. Olemme vain niin kuin kedon kukkanen. Den blomstrar här en liten stund. Se kukoistaa täällä vähän aikaa. Och vi får säga här och som är samlat i denna stund. Ja saamme sanoa täällä, jotka olemme kokoontuneet tällä hetkellä. Dessa Sions innebyggare. Nämä Sionin asukkaat. Som får vara ett sådant blomst på denna marken. Jotka saa olla tällainen kukkanen kedolla. Som här blomstrar en liten stund. Niin kuin täällä kukoistaa vähäisen ajan. Och när han vår fader i himmelen. Ja kun hän isämme taivaassa. Och han ser det för gott, han vill köra oss in i sina lador. Kun hän näkee parhaaksi ja tahtoo meitä viedä aitoihin. Ja näemme, että kukkaset kuihtuu. Och vi ser hur han sa ono vinden farer över marken. Ja näemme, kun tuuli käy sen päällitse. Så känner den icke det sted mera. Niin ei se, eikä hänen sijaansa tunne häntä ensinkään. Rakas sielu ja ystävä täällä. Vi är här bara gäster och främlingar en liten stund. Olemme täällä ainoastaan vieraat ja muukalaiset vähän aikaa. Ingen av oss vet hur länge vi blir här på denna resa. Ei yksikään tiedä, miten kauan olemme täällä matkalla. Men vi ser den ena och den andra rycks bort ifrån oss. Mutta näemme yksi toisen peräs meiltä lähtee pois. Och snart kommer min och din tur. Ja pian tulee minun ja sinun aika. Och vi ska säga farväl till denna världen. Kun meidän on ottava jäähyväiset tästä maailmasta. Når blomstringstiden här på jorden tar sluten. Kun kukoistuksen aika loppuu täällä maan päällä. Så önskar jag ingenting högre. En toivo korkeampaa. Än att Gud skulle berätta oss så här i nådens tiden. Kun että Jumala olisi meitä valmistanut niin täällä armon ajassa. Att vi kan säga farväl till denna världen. Että voimme ottaa hyvästi tälle maailmalle. Och han som oss där till beredaren. Ja hän, joka meitä siihen valmistaa. Det är Gud alena. Se on ainoastaan Jumala. Som kan ge kraft till en som är sjuken. Joka voi sairaalle antaa voimaa. Att han kan se målet som väntar där i fjärran. Että se voi nähdä päämäärän, joka siellä taampana odottaa. Och att kunna gå den i möten. Ja että voi käydä sitä vastaan. Med glädje ut i sitt ansikte. Iloiten, ilolla kasvoillaan. Att lönen väntar där hemma. Että palkka odottaa siellä kotona. Och kära vän, om du är här. Rakas ystävä, jos olet täällä. Som ännu icke delaktig av denna friden. Joka et vielä ole osallinen tästä rauhasta. Må du ta emot den detta evangelium. Ota vastaan tämän evankeliumin. Så att du kunde bli resefärdig. Että sinäkin olet lähtövalmis. Till den sista resan. Viimeiselle matkalle. Ingen av oss vet när vi tar den. Ei yksikään meistä tiedä, koska se saapuu. Men när vi tar denna sista resan. Mutta kun teemme sen viimeisen matkan. Att vi äger vittnesbördet om. Että omistaisimme sen todistuksen. Att synden är förlåten. Että synti on anteeksi. Och det har lämnats ett sådant vittnesbörd. Ja että on jäänyt sellainen todistus. Att själen har behagat Guden. Että sielu kelpasi Jumalalle. Hör ni kära barn som är här. Kuulkaat rakkaat lapset täällä. Det finns ingenting som är föräldrarnas högsta önskan. Ei ole mikään muu, joka oli se vanhemmitten korkein toivomus. Som har burit barnen under sitt bröst hit i denna världen. Joka on kantanut lapsen rintansa alle tänne maailmaan. Det är din mor
och far när de går till nattens vila. Tiedättekö, kun isä ja äiti käy yölevolle. Som jag gör för min egen del. Niin kuin minäkin kohdalleni teen. Och jag knäpper mina händer i aftonbönen. Kun ristin käteni iltarukoukseen. Så nämner jag mina egna med namn. Niin mainitsen omiani nimeltään. Inför den himmelske fadern. Taivaallisen isän edessä. Käre fader i himmelen. Rakas isä taivaassa. Bevara dem ut i en levande troen. Varjele näitä elävässä uskossa. Att de en gång kommer till himmelen. Että ne kerran pääsee taivaaseen. Kära ungdomar som är här. Kuulkaa myös te rakkaat nuoret täällä. Jag är övertygad om när din mamma och pappa lägger sig. Olen vakuutettu, että kun äitisi ja isäsi panee maata. Mainitsevat nimesi. Och de ber till himmelens Gud. Ja rukoilevat taivaan isää. Att de blir bevarat på vägen till himmelen. Että te varjeltuisitte taivaan tielle. Jos voitamme koko maailman, se on niin tyhjä autuuteen verrattuna. Se ei ole mitään muuta me toivomme, kun että me kaikin kerran saisimme saapua taivaaseen. Ja siellä taivaan kultalattialla, siellä yhdessä taivaan enkelten kanssa. Trycka kronan på mitt och ditt huvud. Ja hän isämme taivaassa itse painaa kruunumme päähän. Och vi får börja istämma i lammets lovsången. Ja saamme jo yhtyä karitsan virteen. Som jag kommer ihåg, jag hörde en gång en predikan. Niin kuin muistan kerran kuulin eräässä saarnassa. Av en predikant härifrån Muonio. Teidän saarnaajalta täältä Muoniossa. Som nu har fått vila länge ute i jorden. Joka nyt kauan on saanut levätä maan poveissa. No en och en gång predikat över det. Kun hän kerran saarnasi siitä, kun hän puhui karitsan kiitosvirrestä, jota me jo täällä ajassa. Me saamme aloittaa veisata karitsan voittovirrettä, mutta kerran täydellisesti taivaassa kotona. Silloin ei syntinen kieli enää ole taivaassa. Silloin minun ja sinun kieleni päästeen. Ja saamme alkaa ylistämään häntä iankaikkisesta ja kaikkisesta. Kiittäkää Herraa palvelijat. Niin kuin hän tässä tekstimme lopulla sanoi. Että enkelitkin ylistivät häntä. Mutta olemme täällä niin kelvottomat he kiittäjät ja ylistäjät. Mutta kerran kotona taivaassa, niin minun ja sinun kielesi pääsee irti. Ja saamme alkaa kiittämään iankaikkisesti iankaikkisen. Kiitos ja ylistystä karitsalle, joka on meitä maasta ostanut vapaaksi. Ennen kuin päätän tämän lyhyen saarnan, tahton todistaa teille kaikille. Katuvaisille syntisille. Saatte uskoa tällä hetkellä. Synnit anteeksi. Herran Jeesuksen kalliissa nimessä ja veressä. Rauhan ja vapauteen. Ja iloon asti. Älkää antako kukaan viedä teiltä rauhan ja iloon. Ja toivon koko Herran Sionille. Onnellista matkaa taivaaseen, niin kuin mainitsin jo alussa. Uskon, että pian saamme siirtyä kotiin. Emme tarvitse taistella niin kauan enää. Kaikki ajan merkit osoittavat. Mutta pyydämme, että jaksamme vielä pitää kiinni. Kuka huonostikaan voi tuntua. Pitäkää me uskossa kiinni. Genom tron har vi möjlighet att vinna. Uskon kautta voimme voittaa. I Jeesu namn, amen. Jeesuksen nimeen, amen.